mä oon kehitellyt tämmösen ihan mielettömän tuotteen morsiamille, mutta myös niille naisille, jotka ei ole vielä morsiamia, eli kannat tätä mukanasi. Paperipussisetti. Ja tää harmaa pussi, tää ensimmäinen, tää on sitä varten, että kun se kosinta tulee, niin sitten tänne, että oh my god, mitä tapahtuu? Ihan kauheet. Tänne hengitellään ensimmäisenä. Ja sitten tää keltaiset pallot. Tää siinä vaiheessa kehiin, kun sä tajuat, kuinka hirvittäviä summia hääpuvuista nykyään kiskotaan. Ja että joudut luopumaan vaikka mistä muista unelmista, jotta saat sen järkyttävän kalliin, mutta ihanan mekon. Ja sitten tää pinkki. Tämä luo turvaa, rauhaa ja tasaa hengitystä siinä vaiheessa, kun ymmärrät, kuinka hirvittävän monta kiljuvaa räkälasta häihisi on tulossa. Ja saattaa tähliä siis sen ihanan mekon ja kaikkea taas sotkee. Hätä silloin, pinkit raidat pelastaa, ei mitään hätää. Ja sitten siinä vaiheessa, kun ruusu se häämarssi pärähtää, niin kuule pukuun sointuva, ihana, tämmönen nuotillinen täältä kainalosta vaan. Että jos vielä viime henkoset otat täältä, niin hyvin menee ja alttarille pääset ja kaikki on hyvin. Jos kaikki ei ole hyvin, ja yhtäkkiä niin tulee vielä sit se epäilys, että ei hyvän aika, kuka tuossa seisoo, tai kuka minä olen, ja mitä täällä tapahtuu. Ei hätää, mun setissä on siihenkin ratkaisu. Tää vaan päähän, hei. Hoituu.